Sosiaali- ja terveysalan ammattihenkilöt voivat tehdä hyvin paljon tämän asian eteen. Nythän on lastensuojelulaki muuttunut muun muassa tämän vuoden vuoden 2011 alussa, ja muutos koski nimenomaan alaikäisiin kohdistuneita tekoja sillä tavoin, että sosiaali- ja terveysalan henkilöillä tänä päivänä on velvollisuus tehdä myös rikosilmoitus lastensuojeluilmoituksen lisäksi. Ja toivottavasti tämä on mennyt ihan perille sinne ja myöskin käytäntöihin vaikuttaa sillä tavoin, että tämä on kaikille, myös uusille nuorille alalla toimiville henkilöille myös itsestään selvää, että näin tulee toimia. Näin voidaan sillä tavoin auttaa uhria, että hän myös niin tulee ammattiavun piiriin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, koska näissä yhteyksissä esimerkiksi alaikäiset ohjataan ilman muuta myös niin kuin psyykkisen avun piiriin, ja se on hyvin tärkeää. Mutta että muutoin kaikkia koskeva ohje on se, että kun henkilö tulee vastaanotolle, niin tosiaan häneen luotetaan, hänen kanssaan keskustellaan siten, että ei syyllistetä häntä, ja että muistetaan se, että hänelle voidaan esittää suoria kysymyksiä. Ei tarvitse pelätä sitä, että uskallaanko nyt kysyä, vaan että se auttaa henkilöitä, kun heiltä kysytään suoraan, onko sinulle tapahtunut seksuaalista väkivaltaa, oletko kokenut seksuaalista hyväksikäyttöä, mitä sinulle on tehty. Ja pienetkin asiat voivat viedä sitten asiaa eteenpäin ja johtaa siihen, että henkilö uskaltautuu puhumaan asiasta ja että mitä hänelle on tapahtunut kaiken kaikkiaan. Että se, että esitetään näitä kysymyksiä ja myöskin sitten kirjataan ylös, tehdään muistinpanot siitä, mitä hän on kertonut, mitä on tapahtunut, ja että häntä ei todellakaan syyllistetä, niin kuin usein on tapahtunut esimerkiksi nuorten kohdalla sosiaali- ja terveyspuolellakin. Ja kun tiedetään, että nämä psyykkiset seuraukset ovat pahoja, etenkin nuorille, mutta myös kaikille, että en tarkoita sitä, etteikö näitä psyykkisiä seurauksia tulisi kaikille näiden rikosten seurauksena, mutta se, että traumatisoituminen ja nämä psyykkiset asiat voi vaikuttaa siihen, että henkilön käytös on hyvin paljon toisenlainen kuin mitä yleensä ihminen muutoin, esimerkiksi jonkun vastaanotolle, lääkärin vastaanotolle mennessään niin kuin käyttäytyisi. Että se voi hämätä myös ammattihenkilöä, että ihminen käyttäytyy jotenkin oudosti. Ja joskus on valitettavasti tapahtunut niin, että terveyskeskuksesta esimerkiksi on sekavassa tilassa ollut uhri lähetetty kotiin ja vielä mahdollisesti syyllistetty häntä siitä, että hän on tullut tänne nyt huonosti käyttäytyvänä, että yleensä nyt kun tullaan tällaisiin paikkoihin, niin käyttäydytään asiallisesti, on saatettu esimerkiksi kommentoida näin. Et silloin kun tuntee nämä asiat ja on niin kuin tietoinen näistä psyykkisistä seurauksista ja on kouluttautunut ja kiinnostunut sillä tavoin niin kuin näistä asioista, niin varmasti osaa paremmin kohdata myös sitten vastaanotolla näitä uhreja. Että aina ei ole mitään tapahtunut, mutta silloin kun vähänkään tällaista asiaa epäilee tai uhri tulee tämmöisessä jotenkin oudossa hahmossa, niin sinne vastaanotolle, niin kyllä pitäisi ymmärtää se, että ettei lähetä häntä yksin kotiin siitä ja moitteiden kerran tai syyllistä häntä, vaan että kysyy, mitä sinulle on tapahtunut ja näin. Mä uskon, että poliisi toimii juuri tällä tavoin, esittää suoria kysymyksiä ja monesti se auttaa nimenomaan uhria. Ja kun tiedetään, että tässä ei niin kuin nyt kukaan sen kummemmin epäile mitään, vaan että kysytään, mitä on tapahtunut. Joo, ja selitetään se, että joutuu kysymään
hankaliakin kysymyksiä, koska niin. ne on pakko selvittää siinä. Koska monet kumminkin uhritkin kokee sille, että heitä syyllistetään, vaikka se ei todellakaan ole tarkoitus, vaan poliisin on kysyttävä suoraan monestakin asiasta. Se on tärkeää sanoa, että miksi, koska sitten ei sen asian puheeksi ottaminen ensimmäistä kertaa ole helppoa, eikä jatkossakaan. Ja sitten kun monet tahot joutuu kysymään samoja kysymyksiä, niin ne joutuu kertaamaan semmoista hyvinkin niin traumatisoivaa kokemusta. Ja niin kuin sanoit, niin just noiden reaktioiden ja käyttäytymisen myöskin on tärkeää antaa tämmöistä psykoedukaatiota, että kertoo, että kriisiin ja traumaan kuuluu tämmöistä, että voi olla toimiva puoli, joka on koulussa, työelämässä täysin pärjäävä, mutta sitten joissain muissa tilanteissa se traumapuoli aktivoituu ja eikä elämänhallinta olekaan niin optimaalista tai sitä ei ole ollenkaan. Että antaa tietoa heille, että eivät he koe sitä, että he on tulossa hulluksi, koska monet ihmiset, jotka on kokenut traumaa, niin sanoo, että pelkää, että on tulossa hulluksi tai on hullu, kun kokee pelkoreaktioita tai paniikkireaktioita julkisilla paikoilla tai jossain hyvinkin epätyypillisessä tilanteessa. Selittää, että se kuuluu, tai tämä voi kuulla osaksi tämä traumatisoitunutta tai trauman aiheuttamaa käytöstä, että sinulle ei ole tapahtumassa välttämättä mitään sen vakavampaa, mutta on tärkeää, että sä puhut ja työstät noita asioita. Ja on tietenkin erittäin hyvä, että annetaan myös tietoa, mistä voi saada apua. Että sosiaali- ja terveyspuolella pitäisi olla tietoa jo esimerkiksi meidän tukinaisen toiminnasta. Meillä on puhelinpäivystykset, meillä on konsultaatioita, voi tulla käymään. Me tapaamme tuhansittain uhreja ja meiltä voi saada apua, jos ei tiedä näistä asioista. Ja nettisivut on nykyään kaikilla tällaisilla auttamistahoilla käytettävissä. Ja poliisikin näitä tietoja on nykyään jo velvollinenkin antamaan. On kauhean hyvä uudistus tämä asia, että annetaan heille tietoa, mistä voi saada apua, koska kaikki eivät voi auttaa kaikissa asioissa. Ja esimerkiksi lakimies ei voi toimia terapeuttina ja toisaalta sitten taas sairaanhoitaja ei ehkä ole paras henkilö sitten aina kertomaan esimerkiksi uhrin oikeuksista tai miten tehdään rikosilmoitus tai näin, että tämmöiset omat ammatilliset rajat tulee joskus vastaan ja siksi on hyvä, että on tämmöistä tiedottamista ja nimenomaan poliisissakin. Se on hyvää työtä. No kyllä, ja mä oon todella tyytyväinen siihen viranomaisten ja järjestöjen niin kuin väliseen yhteistyöhön, että oikeasti niin kuin konsultoidaan toisia. Että se on niin kuin semmoista se oleellinen, että jokaisella on se oma tehtävä ja työnkuva, mihin pitää pystyä keskittymään, mutta että kaikki me ollaan kuitenkin ihmisiä ja me halutaan, että tämä uhri väkivallan kokenut saa apua. Ja on semmoinen varmuus, että voi ohjata vaikka poikien talolle tai tukinaiseen tai tyttöjen talolle, niin se helpottaa ja vapauttaa niin kuin sen oman työn tekemistä. Mutta vielä tuohon, miten nuori niin kuin kohdataan, siinä on tosi tärkeää se kuunnella sitä niin kuin nuoren omaa tahtia, että tämä on niin vaikea ottaa puheeksi, että ei saa työntekijänä kiirehtiä. Mm. Että pikkuhiljaa, että se ei välttämättä tule heti ensimmäisessä tai kolmannessakaan tapaamisessa se teema esille, mutta se tulee sitten, kun luottamus on varmistunut. Ja sitten myöskin on tärkeää niin kuin se tahti, tai se nuori antaa itse, tai yleensäkin väkivaltaa kokeneen määrittää se tahti, miten puhuu. Mä puhun auttamistahon näkökulmasta, koska kuitenkin ihmismieli suojaa itseensä, että sitten jos ei ole valmista ja kykenevä puhumaan, se ei välttämättä, hänen psyyke ei ole valmis käsittelemään sitä, että me ei voida niin kuin pakottaa tai kiirehtiä, että nyt sun pitää kahden viikon sisällä ottaa nuo asiat puheessa, koska se saattaisi olla niin kuin sinänsä jo vaurioittavaa, jos lähtisi niin kuin liian nopealla tahdilla. Joo, totta kai näinhän se on ja se vaan on tärkeää, että tunnistetaan, että nyt on tällaisesta tilanteesta kysymys ja että se pää avataan kuitenkin sillä tavoin, vaikka sitten totta kai se jää sitten aina se käsittely hänen niin kuin ehdoillaan sitten käytäväksi eteenpäin, mutta että näissä joissain tilanteissa kuitenkin on hyvä, että rikosilmoitus on tehty mahdollisimman pian, jotta esimerkiksi tekijä tavoitetaan tai uhri voidaan ohjata hoitoon. Usein on myös fyysisiä seurauksia ja asian etenemisen kannalta on hyvä, jos niitä näytteitä saadaan mahdollisimman nopeasti ja
kaikki niin kuin se puoli tulee hoidettua, mutta tämä psyykkinen hoito totta kai sehän kestää monesti vuosiakin ja sitten siitä on myös hyvä apua niin asianomistajan, puhun nyt tietenkin lakimiehen termin, asianomistajana oikeudessakin, ja se helpottaa myös sen asian esille tuomista ja kertomista sitten siellä oikeudessa ja kokonaisuutena, niin se ei enää tunnu sitten myöhemmin niin pahalta. Ammattiavusta on todella paljon hyötyä myös ihan siinä oikeusprosessissa. Ja seksuaalinen väkivalta ja seksuaalinen hyväksikäyttö on oikeastaan aiheena sellainen, että meillä kaikilla on ennakkokäsityksiä tai stereotypioita siitä, että mitä seksuaalinen väkivalta on tai seksuaalinen hyväksikäyttö. Ja olisi tietenkin hyvä, että ei antaisi näiden omien ennakkokäsitysten olla ainakaan esteenä omassa työssä seksuaalista väkivaltaa tai seksuaalista hyväksikäyttöä kohdanneiden auttamisessa tai ylipäätään näiden uhrien kohtaamisessa. Että osaisi kuitenkin kohdata heidät kunnioittavasti ja sensitiivisesti. Monesti nämä ennakkokäsitykset voivat olla kuitenkin aika syvällä meissä ja siksi esteenä. Että on hyvä tiedostaa tämä asia. Joo, ja seksuaalirikoksen kohteeksi voi joutua ihan kuka tahansa. Se voi olla vauva, tyttö, poika, mummi, vaari, ihan sukupuolesta riippumatta ja iästä riippumatta. Meillä töissä on kokenut tai on kokemusta, että hyvinkin pieni vauva on ollut uhrina, kuten myös sitten vanhempia ihmisiä. Että ihan kuka vaan voi joutua.